Hei, tiedätkö jo, mikä on Memo-ohjelma? Kuureen palvelusäätiön Memo-ohjelma on osa Raha-automaattiyhdistyksen avustusohjelmaa Eloisa ikä. Meitä on kaksi viittomakielisten muistiasiantuntijaa. Johanna Lajunen ja viittomanimi ja Inkeri Vyyryläinen. Ja viittomanimi. Palvelemme koko Suomen alueella. Memo-ohjelma parantaa viittomakielisten ikäihmisten mahdollisuutta saada tietoa muistisairauksista ja niiden hoidosta omalla kielellään, viittomakielellä. Toiminta tukee selviytymään paremmin arjen haasteista. No mitä muistiasiantuntijat tekevät? Me tuemme viittomakielisiä muistisairaita ja heidän läheisiään. Ohjaamme muistisairaat oikeiden palvelujen piiriin. Järjestämme viittomakielisiä vertaistapaamisia. Ja teemme tiivistä yhteistyötä sosiaali- ja terveydenhuollon kanssa kuurojen ja kuurosokeiden muistisairaiden tukemiseksi. Teemme viittomakielelle käännettyä CERAD-muistitestejä. Muistitestin uusi viittomakielinen päivitys ilmestyy vuoden 2016 alkupuolella. Kerromme muistisairauksista, niiden ennaltaehkäisystä ja hoidosta viittomakielisille henkilöille. Kerromme kuuleville muistityöntekijöille tietoa viittomakielisestä yhteisöstä. Tuotamme viittomakielistä ja selkokielistä materiaalia. Ota rohkeasti yhteyttä meihin.